Sarjassamme punaiset hatut ja nenät esitämme seikkailukertomuksen hirven metsästys. Arvoisa maatalouskosmetologi, niin, olkaa hyvä ja käynnistäkää traktorin. No kiitoksia. Ei lähde kuule käyntiin, ei lähde. Ei lähde käyntiin. Tässä syys kylmässä. No, annapa koneelle ryyppy. Täh? Antakaa koneelle ryyppy. No hei, tässä on itsekään mitään ryyppyä. No lähtihän se käyntiin, on hyvä. Kas traktorilla farmari nyt ajaa pellollaan. Ja yski ajopelit, nyt me sitä kuunnellaan. Talon poika työtään tekee mielin iloisin. Ja kultaa se teet auringon kauniisti traktorin. Finski traktor, para traktor. Hirvi vai ei, hirvi vai ei. Ja kultaa se teet auringon kauniisti traktorin. Nyt torvet soivat metsässä, on ajo alkanut. No tättärää! Pippi juu. Ja pellon laitaan hirviähti on jo saapunut. Hyvä jätkä pedälle! Metsästä ja joukko korvesta kun esiin käy. Tänistetään tarkoin, eikö riistaa missä näy? No ei täältä, eikö näy? Ei. Hirvi vai ei? Hirvi vai ei? Tänistetään tarkoin, eikö riistaa missä näy? Hei Tanu! Kato, tonne. No. Tuolla menee joku. Mä tähtään sinne päin. Ootas, pannaan lukko. Elä nyt ammu, sehän on linja-auto, etkö nää? Älä helkkari. Ei, sä oot taas käynyt repulla, vaikka mä sanoin, että ennen kaatoa ei kaeta. Nyt sä oot kaatan koko aika. No mä ihan koko aika. Mitä nyt? Kas traktorilla farmari vielä ajaa pellollaan. Ja metsälaidasta nyt myöskin hänet huomataan. Ahaa! Aset nousee poskelle ja käsky kajahtaa. Tulta täysi laidalta tuolla hirvi tallustaa. Hirvi vai ei? Hirvi vai ei? Tulta täysi laidalta tuolla hirvi tallustaa. Mitäs silloin jalassa? Mitäs silloin? No siellähän on isot saappaat jalassa, 45 numeroa, mikäli näin. Oho! Ja kato, hirvi on reppukin, mä nähtän no reppun! No niin, nyt se on pullo hajos. No niin. Ei ollut mun pullo. No sieltä tulee kirkasta. No ei se mun pullo, se oli sun pullo. Tai sit Eetun. Vihreä. Kun nikkeliä traktorin nyt kylkeen rapisee. Talon poika ratissa vain tovin vapisee. Ei oo. Ja sitten sarkaa pitkin juoksee pakoon pinkaisten. Luodet tulee takaa mennessänsä pinkaisten. Hirvi vai ei? Hirvi vai ei? Luodet tulee takaa mennessänsä pinkaisten. Metsämiehet riemuitsevat saalissaakin siis. Rimaa reppu auki, pojat, hei. Mut eräs silti noitu, että johan nyt on hiis. No mitä niin? Näs onhan saallis tosin iso sekä kopea. Mutta kun sen vasa oli liian nopea. Hirvi vai ei? Hirvi vai ei? Mutta kun sen vasa oli liian nopea.